Anu Ylo tässä, terve. Tervetuloa seuraamaan Sky Factory kolmosen osaa 5. Täällä ollaan ahkeroitu paljon ja nyt näytän tuossa nopeeta, kun tuossa on sieven kanssa leikitty, niin mä oon saanut alumiinia ja sitten kuparia ja ne yhdistyy täällä aluminium prassiksi. Ja katsotaan nyt sitten, viime jakso loppui tosiaan siihen, että mä en sano tuohon kiveen sulatettua, niin tätä. Nytpä sainkin. Elikkä se ei se clay ollut varmaankaan sitä ei ollut riittävästi. Mä vähän epäilet siitä, että se taitaa, että sitä vaaditaan 2. No tätä nyt kuitenkin oli 2 ja näin. Mä näytän nopeita, niin me ollaan saatu muotti ja tällä tähän ingotteja. Eli tämähän nyt tarkoittaa sitä, että otetaanpa sitä vaikka rautaa. Noin, lirutellaan. Jee, raudan tuotanto. Me ollaan hyviä. Loistavia. Arvaas mitä tehdään ihan ekaan. Nop. On vain yksi mitä voidaan tehdä ja se tehdään nyt. Eli rautaämpäri. Tää ei sula kuin tällä läträä laava. Jotenkin mä arvasin. Eikö ollut hyvin arvattu? Okei, elikkä. Sitten laitetaan tässä lisää laavaa tulemaan, nappaan sieltä ton toisenkin, niin saadaan tohon nyt. Eli tää voisi olla meillä nyt ensi alkuun toi alunin tuotanto. Ja nyt mä alkaa sitten ärsyttää tän naksuttelu käsiin. Ja mä tiedän, että tähän on olemassa työkalu. Mutta onko meillä ainekset siihen? Redstone. Se onkin sitten se toinen juttu, mistä mä epäilen, että ei tarttiko ole. Tarttiko siihen redstoneen? Joo. Ja redstoneja saadaan, katsotaanpas. Sitä kyllä tuolta tulee Ei heavy sieve vaan. Missä tää on tavallinen sieve? Heavy sieve. Eikö tää mukaan nyt saa kuin heavy sieville? Ihanko oikeesti? Oli tavallinenkin sieve. Elikkä tavalliseen sieveen niin dustia kun myllyttää ja sitten pitää tehdä raudasta toi verkko. Elikkä sehän tuossa jaksojen välissä itse asiassa, niin se sitä ei tullutkaan kerrottua, niin nyt kun katsotaan, niin tuossa flint stiffened mesh, eli mä pääsin näytän, miten se tehdään nyt tuossa nopeeta. Flint stiffened mesh, eli tää on hyvin simppeli. Flinttejä vaan ja stringejä, ja flinttejähän on sitten hirveän helppo tehdä, niin 3 gravelia. Okei, eli me tarvitaan rautaverkko, että me saatte sitä redstonea. Katsotaan nyt se rautaverkko sitten. Onko se samanlainen kuin toi Iron Stiffened Mesh, ja katsotaan tosta, kyllä. Ja 4 rautaa meni siihen. Mutta me kyllä rautaa tarvitaan myöskin. Ai niin, nythän kun mä oon myllyttänyt näitä, niin mullahan täällä vaikka mitään. Laitetaan lisää rautaa sulaamaan, tosta mä saadaan heti 6 lisää. Noin. Tässä muutama. Kulta ei ihan riitä. Ei se kyllä kaukana toi kultakaan, mutta heitetäänpäs nyt noi kaikki tässä vaiheessa tonne. Ja täytyy muuten jossain kohdassa ruveta arkkujakin järjestelemään. Gunpowder tonne. Okei. Eli niin, se mitä ekana ollaan tekemässä. Katsotaas toi cobblestone generator ja tier 2. Tarvitsis 8 rautaa. Äkkiäkö sulatella? No itse asiassa. Tosta tulee 6. Meillä on 9 rautaa. Joo. Niin mehän kyllä joo. Niin on äkkiä sulatellaan, niin mä teen tosta cobblestonesta kakkostierin.
Ja se rupeaa kakkiin nopeammin tota cobblestone pellolle. Ja sitten musta tuntuu, että tohon laavajuttuun, niin. Siihen meidän ehkä tarvii miettiä joku ratkaisu niin, että meidän talo ei palaa. Eli toi crucible toimisi nopeammin, jos se olisi laavalla lämmitetty. Nyt se tuli jotain muutakin kuin rauta. Kääks. No se, että haittaako se onkin toinen juttu. Millä etäisyydellä sen tarvii olla? No kipinen perhanat pomppii jonkin verran, että pitäisikö tuossa nyt sitten joku platformi tehdä niin, että se olisi pelkkää kiveä. Niin, että vaihdettaisiin paikkaa. Joo, ootapas nyt, ja kun se on 5x5, niin siihen menee. Entäs tuonne alakertaan tekee? Tai no ei, helpompi se on tehdä niin, itseasiassa. Niin. Sanotaan, että älä puraa vielä. Mä voin sinne alle nimittäin tehdä kivipohja ensin. Joo. En puraa mitään, kun täytyy nyt oikeasti vähän miettiä niin kuin pitkässäkin juoksussa sitä, että miten me se tehdään. Kun mä nyt mietin alun perin tosiaan, että mä olisin tälle platformille tehnyt noin Tinkerstoolsin ne työpöydät. Mutta nyt mä en sitten mietti, että kun tässä nyt niin kuin lähdössä näitä päin, niin kun periaatteessa meillä tulee noita crucibleja, niin me voitaisiin niin kuin lähteä laittaa niitä niin kuin silleen henkisesti, että niitä tulee tähän näin monta. Niin joo. Niin. Niin se voisi silleen nyt miettiä ehkä rakennetta, että tosiaan, että jos nyt niin kuin mitä mä nää cobblestonet laitoin, niin ne olisi niitä crucibleja. Niin silloin käytännössä siihen tulee näitten alle yksi tyhjä väliä ja sitten pitäisi olla laava. Niin, että siinä voi olla yksi tyhjä väli. Hirveän hyvä kysymys. Ei siinä tarvitse olla. Eli siis käytännössä ton puun kohdalle voisi aina lorauttaa laavaa. Eli silloin tuo alakerta pitäisi rakentaa niin, että... No kun mä just sitä ajattelin, niin, että mä voisin katsoa tehdä tähän ihan suoraan etiin, niin ton kyllä, kyllä. Pohja. Joo, niin silloin se voisi ollakin. Eli ootapas, jos mä tohon nyt töräytän tolleen, no, että näkee ton pään, älä tipu. Ja ei sitten... tarvii nähdä. Ei jumalauta. Ei tarvii, kuollut mies huutelee siellä. Tiedätkö, että kun painaa tangenttia ja paria nappulaa, niin shifti ei ole enää pohjassa. Mitä, 1-1? 1-1 kyllä, kyllä. Niin piti sanoa, että ei tarvii kato, kun ne on samaa kokoisia, noin platformit tuolla alapuolella. Hei, ja ken mielensä pahoitti kielenkäytöstä, niin pahoittelen erittäin suuresti, että tämä spontaania. Ai mistä kielenkäytöstä? Ei kukaan että... kuulu mitään. Eikö kuulu? En mä ainakaan kuulu mitään. Helkkari. Joo, en mäkään. No niin, en mene lähelle enää noita reikiä. Pitääkää tunkkinen. Minä teen kakkostason cobblestone generaattorin sillä aikaa. Joo, se olisi hyvä idea, sitä tarvii paljon. Todellakin. Eli lähdetään vääntämään tuosta noin. Niin. Noin. Dadaa. Laitankohan me tämän samaan kohtaan. Menkö vielä tuohon noin. 4-5. Laitetaanpa sitten noin, että mä näen vähän, että kun tuosta 50. 5-1, 5-2. No aika vauhillahan sitä tulee sille. Ja sitten tonne. Mä teen tämän niin paljon, kun se nyt taas nielasen. Itse asiassa. No joo. Mitäköhän mä tekisin seuraavaksi? Toisaalta niinku cobblestoneja pitäisi hinkata ja myllyttää noita materiaaleja, että saadaan tuosta enemmän. Sitten niin. Se on tylsä. Hei, mä tää tehdä tässä kohdalla silleen, että musta tuntuu, että meidän seuraava homma on niinku sekä siellä se
platformin rakentaminen alhaalla. Itse mä voisinkin tulla nyt vilaa se, että miltä siellä näyttää, kun mä en ole hetkeen käynyt. Että onks tää niinku... Ooo, mahtavuuksia. Niin tota... Onks sulla muuten soihtuja? Joo, ok. Niin, me täällä rakennellaan näitä näin ja sit mä tuossa vähän myllytän noita metalleja, eli käytännössä koplestoneen tarvitaan tuossa hakata niin paljon, että se ei ole mielekästä, niin jatketaan sen jälkeen, kun on saatu vähän materiaalia enemmän ja ruvetaan siirtämään tuonne tota crucibleeni eteenpäin. Eli nähdään kohta. Jatketaanpa sitten tekemällä ihan uudenlainen työkalu, mitä tuohon tarvitaan. Tai mitä tarvitaanko, mutta ehkä nopeuttaa tota meidän tekemistä. Eli Compressed Stone Hammer rikkoo yhden blokin kerrallaan, mutta toisaalta sitten taas niin katsotaan 7 noita. Noita. YKK, MVQ, C2, eli 7. Mä en nyt ihan varma, että kumpi on nopeampi näissä näitä. Hakkaako... Tai pystyttääkö ton tota... isoon tohon vai? Eiku... Joo. Täällä on hauska juttu, että ei justi. Piti tehdä compressed gravelia laittamalla 3x3 länttiin sitä tuossa työpöydässä, niin meikäläinenhän rykää sitten 2x2 ja nyt meillä on sandstone. Että jos tarvii joskus sandstone, niin nyt sitä on. Että tämä parkku. Tuli paha mieli. Itse asiassa heitetään toi vaikka tonne sulaamaan ja noita me ei enää kyllä tarvita. Meillä on muuten toi arkkujärjestelmä tässä ehkä jossain kohdalla miettiä. Joo, ei se ole ihan paras. Näköjään mumplekin taas pätki. Sitä se ei olekaan hetkeen tehnyt. Katsotaan, eiköhän tästä mumplekin pätkii yllättäen. Noniin, otetaanpa uusi yritys. Eli itse asiassa, kannattaako me lähteä hirveän kauaksi tuosta työpöydästä, kun mä tekisin tässä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja sitten ei muuta kuin antaa mennä. Tää on siinä mielessä, että vähän nopeampaa kuin tota... saan niin. Tuossa yleensä tuossa rakentamisessa menee hirveän kauan aikaa, kun yrittää saada järkevä. Ja tehdään nyt niin, että nyt ei tehdä sandstone. Äskeinen kokemus riitti. Sandstone on kivaa, ei tarvita missään. Ja näistä vielä rykästä ne dustit. Dustit, niin sitten katsotaan seuraava asia, mitä ollaan tekemässä. Eli me on nyt vähän jo tossa rautaa saatu. Ai niin, sit mun pitää näyttää se meidän crucible. Sehän me siirretti. Eli crucible heilu tonne ja laava alle. Ja niin kuin näkyy, niin mä muistelen, että se oli 4 kertaa, mutta ei se ole kuin 3 kertaa. Mutta kyllä siihenkin vielä parannuksia on olemassa. Okei. Sitten seuraava, mitä tehdään, niin on. Katsotaan tosta. Iron Stiffened Mesh. Tehdään näitä nyt. Tehdään yksi, koska tuo rauta meillä on niin kortilla. Sitä tarvitaan muualle. Niin. Otetaan nyt ensin tosta mäkeen toi. Ja sitten laitetaan rauta tilalle. Sen sinne. Ja sitten. Tätä tehdään sen takia, että... Et. Katsotaas nyt, kävisikö meillä tuuri. Sieltä tuli jotain. Okei. Ei ole vielä tullut se, mitä mä haluan.
Arvatkaas mitä mä haluan. Kyllä, redstone. Sitä tarvitaan useammassa paikassa. Ja, sanoit, että meillä toisi sähkön tuotanto, niin sen osalta merkittävä lisään toisi toi redstone. Ja me voitaisiin nyt miettiä pikkuhiljaa näidenkin automatisoimia sitten. Ei tarvitse tässä hinkata. Tuli jotain paljon. Katsotaan. Ei vieläkään redstone. Se on tiiuksi. Mä muistin, onko se 3% todennäköisyydellä, että... Mut 2 tartti siinä. Onnetonta. Todella onnetonta. Tuli blaze powderi. Mutta onko... Ei ole redstone. Okei. Tämä saat. Ja itse asiassa tähän voisi nyt tietysti miettiä sen, että rakentaako... Hevisieventä. Onko sulla kiire? Ei. Rakennapa semmonen kuin hevisieve, niin runko. Mä en ole koskaan tehnyt, mä voin kyllä kohta reseptinkin katsoa, mutta musta tuntuu, että se voisi olla tässä kohdassa nyt semmonen, että nopeuttaa tätä hommaa. Ei ollut vielä. Voi rakka. Eli laitettaisiin tämä verkko siihen. Yksi vaan. Joo, tässä kohdalla riittäisi varmaan vaan yksi. Sait tehtyä. Tökkäpäs Mä melkein sanoisin, että tuo yhden pöntön pois. Vesipönttö on tässä kohdalla. Turha, niin ootapas. No, mä tiedän, että mulla on kirves tuolla noin. Ja siihen, kun täräytät. Jei. Noin. Mä laitan noin metallit tuonne arkkuun. Oko. Eihän sulle vaan vahingossa redstone tuossa pompana. 3. Ihan oikeesti. No ei. Siinä on nenä sedes. Yksi pomppas. Nenä sedes. Senkin kävit pöllimässä. En ottanut mitään. Älä yritä, mä kuulin. Nyt täytyy varmaan Tinkerstoolissa pikkuhiljaa mennä siihen suuntaan, että saa noita aseita tehtyä. Aseita. Ihan jotenkin rupesi tuntua, että nyt olisi niinku miekalle töitä. Heitäpäs, teepäs arkkuja ja heitäpäs mulle redstone. Kits. Mä lainoin tätä meidän ruoka-arkkua. Joo, mä teen arkkuili. Joo. Hei, itse asiassa. Katoppas Storage Drawers. Niin sieltä löytyisi ehkä, että pitäisikö meidän niistä tehdä nyt, niin saisi vähän nätimä. Semmoinen väliaikaisratkaisu. Koska musta tuntuu, että meillä kuitenkin tiettyjä asioita rupeaa tulemaan vähän enemmän ja joitakin sitä vähän vähemmän. Niin... Okei. Eli se meni sinne. No nyt sitten. Otetaanpa tuolta nytten. Kompressoidaan. Joo, täällähän on kaikkea mahdollista. Joo, mutta se varmaan se ihan se perus, missä on 3 puuta ylhäällä, 3 alhaalla ja arkku keskellä. Niin sulle varmaan semmonen resepti siinä jossakin kohdalla on enää edes. Me ei muuten varmaan tarvii tehdä kohta toinen toi työpöytä. Olisikohan meillä aineita siihen? En oo ihan varma. En mäkään. Pääsin vaan miettiä, että kun se kumpikin... Intensiivisesti mietin... tuijottaa meidän ainokaista työpöytää, että voisiko te... Itse asiassa ihan samaa tuossa mieti. Joo. Hei, sä sait atsiimyntin krattis. Oikeesti. Joo, sitä se porukalla tekeminen on.
No mistä sä nyt tietää, että kumpi on kumma? Mä voin tehdä siihen kolmannenkin. Oho. Oho. Mä en sit kuulla puuhu. Melkein. Okei, katsotaas. Eli, aineita tulee toisella todennäköisyydellä kuin tossa noin, ja mikä parasta, niin saa nyt kompressoituna veettyä näitä, niin tää aavistuksen ehkä nopeuttaa tätä hommaa. Toisaalta niin todennäköisyys tossa toisessa olisi isompi, mutta en mä tiedä. Anteeksi. Koska me ei enää vaivata. Mutta nyt meillä on se, mitä meillä tarvii ollakin. Eli lähdetään noin tonne noin. Ja toi tosta noin. Lähdetään rakentaa yhtä pikkujuttu. Ja pikkujuttu vaatii mun mielestä myöskin... Ai niin, meillä on 3 crucibleä tuolla. Niin siihen liittyen... Ei lasia, vaan tonne kun mä laittun. Noin. Katsotaanpa sitten... Tuolta Extra Utilisin puolelta. Transfer node. Lasia. Lasia oli vaan 3. Pitäisikö me nyt tehdä heti ensimmäisenä niin, että tehdään tosta reilusti sulamaan hiekkaa. Eli 3, noin 16, noin. En mä tiedä. Tää kyllä... Tää on ehkä nopeampi tapa tälleen. Et sitten tossa ehkä kameran ulkopuolella voit säätää ne. Ja sitten tuot gravelia noin. Ja tästä kun saadaan hiekkaa, niin sit mä laitan nää kaikki sulaamaan, että saadaan lasia riittävästi. Noin. Eli 54 lasia tulossa. Laitetaan ne vaikka tonne noin. Olisiköhän täällä on tommosia charcoaleja. Nyt mä otan kyllä ne pois ja tehdään niin, että mini charcoaleja, niin stackillinen. Koska se on tässä kohdalla parempaa. Okei, lasia sieltä. Ja sitten sulatetusta kiveestä niin tehdään. Eli nyt pitäisi olla kaikki, mitä tarvitaan. Niin. Eli noita tarvitaan tosta. Ja sitten transfer nudeen, niin noin putket noin, 16 paippia ja sitten chesti, eikä puuta, eikä chestejä, ykaa, eikä tällä pärjätä. Saadaan, oi että. Tää on hauska, crafting station näkyy, vieressä näkyy crafting station. Ei se mitään. Antapa näkyä. Niin tosta 4 node. Ja nyt lähdetään katsoa tällaista juttua. Katsotaas. Otetaan tosta kaikki pois ja sit mä rikon ton noin. Ja niin et sä näitä mitään... tarkoittanut? Mitä tarkoittanut? Näin tarkkui. Joo, patsi et en tarkoittanut noit. Kun niitä, että missä on se yksi lokero. No kai ei hukkaan mene, mutta tosiaan tarkoitin jotain muuta. Niin sä tarkoitit niitä joo. Niitähän minä. Tuolta löytyy cobblestone generator. Törättäis tohon. Noin, katsotaan. Solidia none. Niin jos tää nyt menee, niin mä kuvittelen. Ähä. Arvaas mitä? No. Tuppas katto. Mä siirsin meidän cobblestone-generaattorin tohon, ja sit mä löin siihen transfernode-hanuri. Niin siihen arkkupersiin se. Ei. Ei. Ei, vaan siihen näin. No mutta. Sanoppa kuule muut. Ja sitten. Ootapas. Joku on ollut kaukaa viisas ja nythän meillä on sellainen tilanne, että noin. Ja sitten kun laitetaan tosta vielä... Tarvii laavaa. Noin.
Laavaa. Mistäs me nyt saatais laavaa? Niin, ajattelin. Tosta. No niin, sehän alkaa sitten energiatuotanto lisääntyä. Joo. Tää on nyt silleen niinku, että tässä ollaan niinku siinä mielessä hyvässä vaiheessa, että nyt tätä niinku tulisi. Nyt vielä tossa kohdalla ton blokkaan noin. Mut heti kun me saadaan tohon yhteen laavaa, niin. Mä saan siitä vielä tohon neljänteen. Sitten mun varmaan pitää tehdä transfernodeja tuolle laavalle, mutta muut. Mä oon kyllä sitä mieltä, että niin. Meidän seuraava jakso asia on se, että me saadaan sähkön tuotanto. Jep. Äläpä muuta sano. Mutta tosiaan, niin kuin sanoin, niin se on meidän seuraava jakso juttu. Eli tässä vaiheessa niin. Mä lähden kaivaan pellosta syötävää ja me täällä ehkä vähän mietitään, että mihin ruvetaan, lainataanko me meidän platformi, että saadaan noi tavarat paremmin järjestykseen. Siinä voisi olla ehkä semmosia asioita, mitä mietitään seuraavassa jaksossa, mutta hei. Nyt haluan tsekata meidän achievement-puukin. Tossa edelleenkin on toi Sift Gravel Sand and Dust in Sieve, mutta kyllä mä olisin nyt sitä mieltä, että eiköhän nyt olla riittävästi siftattu ja merkataan se, että valaamis. Kyllä. Eli meillä Wood Ageista puuttuu käytännössä ainoastaan toi Tinker's Construct, niin tee työkaluja luusta taikka flintistä. Se täytyy ehkä tehdä tossa jossain kohdalla. No sitten jos mietitään, että mitä seuraavassa jaksossa on, niin. Mitä tulevia toiveita, niin Stone Ageista, niin me voitais ehkä tehdä toi. Jossain kohdalla täytyy tehdä kuitenkin se Smoppy Spaveneri, se on oleellinen juttu. Sitten täällä on aika paljon Tinker's Toolsia. Itse asiassa Make Tinker's Construct Smeltery for Processing Ore, niin sehän me tossa tehtiin. Sitten Automate your Couple with Couplestone Generator Block or Transfer Node. Niin itse sekin tuli. Sitten tossa on pari muuta. Sitten Farming Ageista itse asiassa. Me on tehty toi kastelukannu. Kyllä. Joo. Että aika paljon on jo saatu tässä vasteet. Mutta hei, kiitoksia kaikille katsojille. Jos tykkäsitte, niin tökätkää plussapeukkua, ja jos ette tykännyt, niin älkää tökätkö plussapeukkua. Joka tapauksessa kiitoksia kaikille, ja se on seuraavan kertaa. Moi!